kuinka moni teistä tuntee jonkinnäköistä tuttuutta, kun katsoo tuota kuvaa? Mä huomaan, että kun tässä oli, että mitä et oppinut koulusta teemana, niin mä en ole itse ilmeisesti oppinut edes lukemaan, koska mä olen lukenut tänne tätä en oppinut koulussa. Mä olen nyt kertomassa täällä, mitä mä en ole itse oppinut. Ja alkaa siis tästä joesta, tai joista. Jotenkin siinä vaiheessa, kun mä itse menin kouluun 70-luvun suurin piirtein puolivälissä, niin oltiin tultu siihen pisteeseen, että se oli kauhean vanha aikaista alkaa opettaa näitä jokia. Ja mullakin on mennyt aivan sekaisin siis nämä pyhät kalat ja pyhät maat, ja se on tuntunut joskus aika kiusalliselta. Mutta varsinkin varttuneempi polvi varmasti muistaa tämän rimpsun, ja ei noin Suomen joettu tuosta ihan kauheasti parissakymmenessä vuodessa muuttuneet. Myöskään sitten tästä, kuinka moni teistä on nähnyt tämmöisen pöntö? Vitsi, ihan mieletöntä. Mä kävin itse Steiner-koulua, ja siihen aikaan Steiner-filosofia ja pedagogiikkaan siis missään nimessä ei kuuluneet tällaiset digitaaliset välineet, ja mä oon jäänyt tästäkin paitsi. Myös tästä. Ei siihen aikaan tytöt pelannut jalkapalloa. Siis pojat pelasivat, mutta tytöt ei pelannut jalkapalloa, ja tämä on myös siis niitä asioita, joita ei ole saanut oppia. Ja jos mä mietin noita kolme, että mikä on niinku harmittanut, no joet, joo, joskus se on kiusallista, kun ei tiedä missä on. Sitten tietokone, no siinä on nyt paljon nuorempaa porukkaa ympärillä, joka opettaa, mutta oikeasti eniten on harmittanut, ettei saanut oppia jalkapalloa, joka on siis tietenkin elämää suurempi taidemuoto. Mutta sitten se, mitä oikeasti on miettinyt, nyt kun saa kuunnella noita kollegoita, joilla on aivan huikeita juttuja, siis ihan huomasi olemassa siellä niin kuin kalojen mukana ja miettii oikein niin kuin syvällisesti kanssa tätä, että mikä oli mun ensimmäinen boxplot-näkymäni tai mitä mä ymmärrän keinoälystä, puhumattakaan nyt sit siitä, että miten osaisi jakaa jotenkin työtä ja vapaa-aikaa, niin ehkä kaikkein semmoisia tärkeimpiä juttuja, mitä on saanut nyt myöhemmissä vaiheissa, kun on positiivista kasvatusta tutkinut, niin oppia on tämä, että happy kids learn best. Eikä pelkästään kids, vaan me kaikki. Eli ihan sama, että opitaanko me noiden kalojen liikkeestä tai jostakin muusta asiasta, vaikka noita Suomen jokia. Jos meillä on hyvinvointia, jos meillä on turvallinen olo, jos me ollaan sellaisessa ympäristössä, että kukaan ei meitä uhkaa, niin se oppiminen niin kuin käy. Kuinka moni teistä muistaa sellaista kouluaikaa, jossa on ollut jotain uhkailua tai kiristystä? Ei ole mitään, siis minkään näköistä tutkimustulosta, joka näyttäisi, että se toisi parempia oppimisen tuloksia. Se, että me kiristellään, kovistellaan ja otetaan niin kuin näitä tämmöisiä aasihuppusia jamppoja, jotka ei ole mitään oppinut, vaikka luokan eteen ja kerrotaan, että kattokaa Jeppeä, ei näin. Sen sijaan tiedetään tosi hyvin, että positiiviset emotiot virittää meidät, vapauttaa kirjaimellisesti meidät pois stressihormonien tilasta, mahdollistaa oppimisen ja muistamisen. Paina plussaa. Yksi oppilas sanoi mulle vähän aikaa sitten, että niin, että tämä on vähän semmoinen samanlainen juttu, että jos on semmoinen vessa, johon tulee valo, kun menee sinne sisään, niin sitä on niin kuin pimeydessä, jos ei mene sinne. Se on niin kuin aika hyvin tähän samaan esimerkkiin osuva asia, että meidän pitää oikeasti tehdä työtä, että me saadaan se positiivinen emotio viritettyä. Muuten me ollaan aika niin kuin peruslukemilla, tai aika monet meistä kieppuu negatiivisten asioiden ympärille. Koska, kiitos esivanhempiemme, me ollaan negatiivisuuteen kallellaan, mikä johtuu siitä, että meidän pitää koko ajan tehdä pientä riskianalyysiä. Mutta tämä on myös hyvinvoinnille erittäin raskauttavaa, koska me ollaan koko aika miettimässä sitä, että hei, mikä voi mennä pieleen. Vaikka meillä olisi elämän ihanin tilanne, niin koko aika saattaa olla semmoinen, että entäs jos, mitäs sitten, ja plan B ja plan C. Ja sitten loppuu tämä tämmöinen siitä nykyhetkestä nauttiminen. Ja tämä tosi tehokkaasti torpedoi meidän oppimista. Hyvinvointia, oltiinpa me sitten koulussa tai työpaikalla tai vaikka nyt tässä tilanteessa. Tämä rinkula, me ollaan usein käytetty tätä Vuorisen Kaisan ja muiden rakkaiden kollegoiden kanssa, kun me ollaan puhuttu siitä, mitä voi käydä, kun me keskitytään siihen, mikä mättää.
Mulla on itselläni juuret erityisopetuksessa ja siellä tätä hommaa on tullut tehtyä siis toden totta paljon. Eli on tullut keskityttyä siihen, mikä menee poskelleen, koska vähän niin kuin se on siellä opettajaeetoksessa, että vaikka kaikki menisi putkeen, niin sitten henkinen punakynä siellä liikkuu ja katsoo, että mikä voisi jotenkin vielä petrautua. Ajatellaan, että meillä on nyt vaikka tämä Jeppe, jolla on lukemisen vaikeutta. Tämä havaitaan jo päiväkodissa. Päiväkodissa ryhdytään tai havaitaan neuvolassa. Päiväkoti ryhtyy toimenpiteisiin. Jepen perhe on mukana tässä hommassa ja Jepelle hankitaan kotiin sitten kaiken näköistä ekapeli, viskaria, siis hyvä peli, en sitä sano ollenkaan. Jepelle ruvetaan tekemään kaikenlaista riimittelyä, rytmittelyä, sinne hankitaan lukukoiraa ja lukumummoa. Kaikki paukut on siinä, että Jeppe oppii lukemaan. Päiväkodissa rummutus jatkuu ja kun Jeppe menee kouluun, niin siellä on sitten Erkka, Maikka, pelit ja pensselit valmiina, että tänne on tulossa lukilapsi. No mitä tässä käy? Hyvin herkästi. Mistä Jeppe tunnetaan? Jepellä on mahtavia huippuja tuolla. Hän on mielettömän iloinen kaveri. Hän on kekseliäs ja hän on ihan mieletön leikkien virittäjä ja hän on loistava sporttaama. Hän pelaa vaikka jalkapalloa. On monenlaista asiaa, mitä hän osaa, mutta me tunnetaan hänet siitä kohtaa, eli tuosta Laakson pohjasta, niistä jutuista, missä hän on kaikkein heikoimmillaan. Mä tiedän itse, että mä tein tätä ihan täsmälleen, siis tosi paljon, koska mä halusin niin vimmatusti auttaa mun oppilaita. Ja sitten vielä näytin vanhemmillekin monituista kertaa, että sitten on vielä tämä asia, jota pitää petrata, ja on tämä hieno motoriikka, ja sitten on vielä nämä kaiken maailman koulun käyttäytymiseen liittyvät jutut. Pengoin Laakso. Ajatelkaa sanaa respect. Suomalainen sana kunnioitus on tosi hyvä, mutta respektaare. Uudelleen katsomista. Me nähdään niin herkästi se, mikä menee pieleen, että se vaatii aktiivista duunia, sen valon sytyttämisen, plussan painamisen, että me nähdään kokonaisuutena toisemme ja tietenkin, varsinkin jos me ollaan kasvatustehtävässä, ne lapset, joiden kasvattaminen ja opettaminen on meidän vastuulle uskottu. Eli uudelleen katsominen mahdollistaa sen, että on niin kuin vähän helpompi tykätä toisistamme. Mä teen työtä tuolla Helsingin yliopiston erityispedagogiikan koulutuksessa, mutta myös Positive Learning-yrityksessä. Ja viime vuodet me ollaan kehitetty tämmöistä hyvinvoinnin mallia. Ja nyt kun meillä on tämmöinen muutama minuutti aikaa, niin me päästään vähän tähän peukkukohtaan. Mutta se on aika kiva, kun tämä peukku on semmoinen helppo symboli. Me ollaan totuttu peukuttamaan ihan sama, missä somessa ollaan. Ja nyt tuolla, kun me tultiin tänne Stagelle, niin se oli tuntui ihanalta, kun kollegat näytti toiselle peukkua, että hyvin menee ja ei tarvitse hirveästi sen puntin tutista. Eli jos me olo, että on hyväksyvässä, lämpimässä ilmapiirissä. Nämä on kaikki asioita, joita meidän pitää harjoitella. Ja se on aika lohdullista. Jos ajattelee, että meillä on ollut vähän semmoista meidän suvussa semmoista surkumielistä ja ollaan vähän sisäänpäin kääntyneitä, niin sen ei niin kuin välttämättä tarvitse olla aina niin, vaan me voidaan oppia siihen, että me annetaan toisille spontaanisti hyvää palautetta. Sillä lailla luodaan sitä turvallista tunnetta, joka mahdollistaa oppimisen, mahdollistaa kanssakäymisen, mahdollistaa uudet ideat, innovaatiot ja sellaisen luovuuden, josta me kaikki hyödytään. Mä oikein rupesin miettimään, että miten me mennään niin kuin noin kalat, että kun mä tönäsen mun toista kalaa ja sitten mä ohjaudun toiseen suuntaan, niin sitä voisi ihanasti analogisesti viedä myös tähän ajatteluun. Mutta siis ollaan peukkuvaiheessa. Me voidaan opetella antaa positiivista palautetta. Suomen kieli on huikeeta. Nyt tulee lista siis. Jos jollakin on niin ollut vähän vaikeaa miettiä, että miten antaisi hyvää palautetta, niin tässä tulee joitakin esimerkkejä. Nyt kannattaa katsoa tarkasti, koska te saatte kohta keskenänne harjoitella. Ja tässä on tietysti yksi lista. Nyt olkaa hyvät. 30 sekuntia. Käänny vieruskaverin puoleen, riippumatta siitä, kuinka hyvin tai ollenkaan tunnet hänet. Ja poimippa täältä joku juttu ja sanot, hei, tota mä käyttäisin, tota mä voisin käyttää suhun, tota mä tuun käyttää kotona. Miettikää mitä ihanaa, että tuutte perheenjäsenen luo ja sanotte, hei, käheetä, oli käheilta. Olkaa hyvät, 30 sekkaa.
All right. Ihana, siis kaikki lähti vähän niin kuin miettimään, semmoinen kauhun ilme ensin, mä joudun juttelemaan tuolle mun kaverille, mutta viime viikolla sain olla Japanissa puhumassa näistä samoista asioista, ja siellä vasta kauhistuneet ilmeet olikin. Eli aika nopeasti lähti liikkeelle, ihanan kuuloinen jutustelu. Toi on tärkeää. Kattokaa tätä fantastista kuvaa. 100 vuotta sitten me ei tiedetty, että bakteerit, virukset ja muut pöppiäiset tarttuu aivastaessa. Ihmiset räki ja roiski, miten sattuu. Sillä ei ollut niin väliä. Tänä päivänä me tiedetään oikein hyvin, että me ei kuulu niistä toisemme kohti, eikä muutenkaan huolehtia, tai siis kuuluu huolehtia hyvästä hygieniasta. Mutta mikä on meidän puheen hygienia? Kuinka paljon me voidaan tuottaa puhunnalla toiselle hyvää oloa? Me tiedetään oikein hyvin, miten positiivinen palautteen anto kantaa, miten se nostaa, miten kouluttaja, kasvattaja, opettaja, aikuinen, kollega voi sanoa toiselle lähtemättömät hyvät sanat, jotka vie eteenpäin ihan elämän loppuun saakka. Mutta mikä on sitten tosiaan tämä tämmöinen henkinen hiilijalanjälki, jos me aivastellaan, sanotaan ilkeyksiä, dumataan toisia? Se pitäisi oikeasti, siis kertakaikkisesti kieltää, tehdä samalla tavalla sosiaalisesti sopimattomaksi kuin olisi toistapäin räkäseminen. No miten me voidaan muuttaa sitä? Tämäkin on vähän semmoista opeteltavaa asiaa. Meidän puhunta tekee todellisuutta. Sanoissa tulee meidän ajatukset läpi. Kattokaa näitä sanoja, jotka nyt on ihan aika tavallisia suomalaisia sanoja. Voitaisiko niille löytää jotain muita tapoja ilmaista asiaa? Ajatellaan, että sen sijaan, että sanoo, että joku on jankuttava, sanoo, että hän on perusteellinen henkilö. Ei outo, vaan oman tiensä kulkija. Tai hätiköivä. Ei hätiköivä, vaan innostunut. Ei lapsellinen, vaan aito. Tämä ei tarkoita roskien lakasemista maton alle, eikä sitä, että hei, eikö asioista voida puhua niiden oikeilla nimillä. Kertoo ihan samaa juttua, mutta onko pikkasen eri äänensävy? Ihan tässä lopuksi niin tämä tulee Desmond Tutun sanoja. Meille kaikille on tuttua, miten me puhjetaan kukkaan sellaisen ihmisen lähellä, joka näkee meissä hyvää ja osaa houkutella esiin meistä parhaan. Ja sitten taas me tiedetään, miten me kuihdutaan sellaisen ihmisen lähellä, joka koko ajan löytää meistä vikoja. Tuossa on Kaisa ja minä ja meidän vahvuusvaris. Ja tosi lämpimästi sydämestä me toivotetaan teille tervetulleeksi tähän positiivisen ajattelun liikkeeseen. Mä haluan toistaa, että tämä ei tarkoita sitä, että me niin kuin ajateltaisiin, että ei maailmassa ole ongelmia, vaan sitä, että me opitaan katsomaan kohti sitä hyvää. Jos te jotakin niin kuin haluatte, tai mä toivoisin, että te muistaisitte jotain tästä mun osuudesta, niin se on se, että se valo pysyy pimeänä, ellei me nosteta sitä nappulaa, tai mennä sitten siihen kylppäriin, jossa valo leimahtaa. Eli kiitoksia mun puolesta tässä vaiheessa.